Pelataan tänään tällaista peliä, kun mä en tiedä. Tää on nyt, mikä tää nyt on? Hero. Noniin. Survival. 3, level 4. Level 5. No otetaan nyt level 1 tästä, vaikka mä oon vetänyt nää kaikki. Ne on ihan helppoja. Mut vedetään sit vielä yhdessä. Näin. Häiritään niitä. Eli häiritään nyt vähän. Ei. No vedetään uudestaan sit, kun mä pääsin feilata, mutta ei tässä kauan. Next. Maksaa. 2. Laitan. Täytyy. Ei. Onks mä nyt ihan oikees? En missään. Place. Onks tätä? On tässä mä oon voittanut nää kaikki, no niin. Play. Nyt aloitetaan. Ihan väärä. Mä menen. No niin, siihen meni se. Tällainen pikainen vedetään nyt siihen 5 asti nämä kentät level 2. Koska ne on niin No niin, se meni siihen. Enää on 2. Mutta tästä tuli tällainen lyhyt video. Viu. Hui. No niin, taktiikka on hyvä. Mähän sanoin, että tästä tulee just tällainen, tai en varmaan sanonut, tällaisen 5 minuutin video. Et osu. Et osu. Pap. Uu. Piu meni aika. Ei. No tää feilatti. No tästä tulee sit retry. No kuitenkin. Tästä tulee yli 5 minuutin video. Se meni vähän ohi. Täkä. Ai muhun osu vähän. Mutta
Hui, menipä lähelle. Papadapadam. No niin. Ja nyt tulee level 5. Siihen sit lopetetaan. No on kai. Mä halusin vaan näyttää teille minkälaista pelisarjaa me ruvetaan nyt tekemään. Ehkä. En mä varmaan ruveta. No kyllä me ruvetaan varmaan. Kyllä me ruvetaan tekemään tätä. Pam pam pam. Sinne räjähti 2. Hui. Pois tieltä pam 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 pam. Joo, tuli tän vaitteer. Ton. Hei. No niin. Onks tää level 5? Menu. On tää kaikki level 5. Se oli level 5. Vedetään nyt level 6. Näin. Täytyyhän tässä näyttää, miten tätä. Jotkut on. Mä oon pelannut jotkut mapit. Jotkut mapit on ollut. Se meni sinne, toi oli ihan helppo. Onks tää helppo? Oli sekin helppo. No vedetään sit vielä level. No vedetään level 8, niin sit se on siis. Ai niin, tää on tää. Ei tää oo yhtään paha. Kyllä näin. Siitä meni eka. Pam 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 pam. Pam. Siinä meni toka. Taka. Ton. Noin siihen. Ton. Tuon. Ton. Ton. No. Niin. Eiks tää on nyt level 8 on? Nyt tää on level 8 pakko. Tästä tuli pelän 10 minuutin pätkä, mutta ei se haittaa. On level 8. Ai ei sattunut paljon. Nonni. Siihen taisi tää jakso päättyä. Eli siis moikka kaikille.